No niin, se olisi ilta ja nyt ollaan kotona sitten. Pyöräilystä kotona ja mä käytiin tuota vähän kattelemassa Lempälän kisoja. Täällä oli juoksua ja sun muuta ja tollaista sitten mä hommasin itselleni. Tällaisen voodoo nuken. Wow. Ja sitten Linkkuveit ihmemies, Mr. MacGyver. Nyt pääsee leikkiin Mr. MacGyveria, kun on tämmönen MacGyver-linkku. Tää on varmaan pikku kopio tästä MacGyverista. Letherman. Tää on varmaan kopio siitä. Siinä ei ole saksia ja ei ole viilaa eikä mitään sun muitakaan. Varmaan kopio. Ja näin ja... Sitten ostin itselleni Maxi Tex. Tex. Kaksi kappaletta tällaisia lehtiä. Maxi Tex, Tuulen poikaa. Kaksi tällaista lännen kirjaa. Hommasin itselleni tällaista. Tämä ei ole Tex Willeri, vaan Tex. Maxi Tex. Ja sitten musiikkia hommasin musiikkina. Kelius. Sellaista musiikkia ja sellaiset tuli. Sut tuli sitten hommattua. Ja tällaista kohta voisi painua suihkuun. Kohta voi painua suihkuun ja laittaa tietokoneet hetkeksi tulille ja sen jälkeen olla tietokoneella hetken ja tällässä tässä vaan, mutta mitäs mulla olikaan muuta? Niin, oli mulla sekin yksi juttu, että siellä on moni pettynyt, sen jo aistii, vaikka mä en ole kommentteja kattonut, sen aistii, että moni on pettynyt, kun ei VT:n kanssa tullut pitkää videoa, kun tuli lyhyt video VT:n kanssa, niin moni on pettynyt, sen huomaa jo sen aistii ja tunnelman tietää, että moni on niin pettynyt, kun ei VT:n kanssa tullut pitkää videoa, mutta ei sille vaan voi mitään. Sitten mä laitoin GoPro latautuun, kun siitä oli akku taas melkein mennyt tuosta GoProsta. Akku oli taas melkein luikahtanut GoProsta, niin sille mä en voi mitään, kun ei tullut pitkää videoa VT:n kanssa. Niin, jonkun mielestä se on, että sen takia ei tullut pitkää videoa, kun VT on niin suositumpi. Mua ei kiinnosta, kuka on suositumpi. Mutta nyt ei vaan tullut videoa, niin ei tullut pitkää videoa. Viimeksihän kun kuvattiin videoon, niin sehän... Ettekö te muista, kun hermostuttiin, että pitää laittaa kamera pois, kun kuvataan videoa. Mutta ei siitä sen enempää, niin mä nyt olen tässä kotosalla ja tästä sitten alan valmistautua hetkellä. Hetken saa tässä ylhäällä olla ja sitten valmistaudun nukkumaan menoon tosta. Kun huomenna on rankka pyöräilypäivä. Tulee pyöräilypäivä. Lähdetään Tampere pyöräilyyn. Oh. Se olisi huomenna sitten Tampere pyöräily edessä ja tollaista. Sitten mä ajattelin jotain syöpötelläkin. Jotain mä ajattelin haukata naamariin tästä jotain samalla nopeasti, niin kun mä suihkuun meen. Nyt otetaan tästä vähän pizzaa. Pitkästä aikaa pizzaa. No, maistuis varmaan sullekin. Sitten voisi samalla aloittaa tässä tämmösiä kirjeitä, mitä oli tänään tullut. Tässä olisi tämmönen kirje. Täällä on joku kirje. Tervehdys arvon Mikael Kosola. Tunnetummin Niilo 22. Toivomme lukevamme kirjeen videolla ääneen tukeaksemme yhtiömme
markkinointia ja näkyvyyttä. Yhtiömme on monta kanavia innokkaita seuraajia, joten halusimme muistaa sinua 10 vuoden YouTube-uran johdosta. Tiesimme sinun olevan intohimoinen elokuvien ja heavy metal musiikin ystävä, joten totesimme, että tänä vuonna julkaisu Heavy Reissu elokuva olisi sinun makuusi. Blu-ray on erikoispainos, joka sisältää kansivihon omistuskirjoituksella sinua varten. Katoppas tämä, toivomme sinulle mainiota loppuvuotta ja antoisia YouTube-urallasi. Oi. Blu-ray, Heavy Reissu, Blu-ray. Jumaliste. Blu-ray, Heavy Reissu. Blu-ray. Mä oon tätä odottanutkin, että koska mä saan tämän Heavy Reissu. Koska mä oon tätä odottanut, tätä Heavy Reissu-elokuvaa. Tää on Blu-ray-elokuva. Mä oon odottanut tätä elokuvaa. Mä oon odottanut. Mutta mä jo aavistelin yhtä juttua. Mä aavistelin yhtä juttua tässä. Vaikka tää oli tässä oli vähän muovit. Mä en tiedä, miten tää on toteutettu. Mutta mä odotin tätä, että tämmönen elokuva on nyt saatavilla. Pitää ostaa tää. Mutta nyt kun se on tässä, niin kiitoksia Heavy Reissu-elokuvasta. Kiitoksia oikeita huhuu. Ja vielä kerran huhuu. Ja sit mä näytän teille. Kiitos tästä. Tällainen on Heavy Reissu-elokuva. Vaikka kannet on hienot, niin tällainen on Heavy Reissu-elokuva. Mä näytän teille levyn, minkälainen on Heavy Reissu. Heavy elokuva reissun CD-levy, minkälainen se on. Siinä on se Heavy Reissun DVD. Mikäs se siellä on? Mikäs se löytyy? Mikä se siellä oli? Pengalin tiikeri. Ei ollutkaan. Kuin kuoret jäänyt vain. Muisto elokuvasta on kuoret vain. Eli siinä oli. Siinä oli Heavy Reissu. Ja sitten on ohjekirjakin oikein. Että tämmönen oli Heavy Reissu-elokuva. Tämä olikin Heavy Reissu-elokuvan Bengalin tiikeri-versio. Tämä semmoinen tapaus, vaikka mä sanoinkin, että huhhuh. Ja kiitos tästä Heavy Reissu-elokuvasta. Olen odottanut tätä Heavy Reissu-elokuvaa, niin kiitin tästä. Mutta kiitin liian aikaisin. Vedänkin sanani takaisin. Tässä olikin virhe tässä levyssä. Onko virhe levyssä? Se olikin Bengalin tiikeri Heavy Reissu-elokuva. Kiitos nyt siitä kuitenkin. Semmoinen tapaus. Sitten tuli tämmönen tuli. Ja Helsingfors. Heinino 200 ja pitää olla tämän videolla. Päräyttävät terveiset Milanosta. Harmittaa, kun unohtis ottaa kantta, mutta ei harmita onneksi tässä listaus hyvistä sarjoista. Tässä listaus hyvistä sarjoista, joo, tämän. Mutta tää on aika hyvä, kun tämä kiri. Tää on Helsingissä leimattu tämä kortti. Tai se mikä. Final Space, I'm Killer, Stand Rail, Heinz ja sitten Game of Thrones, Blacked Mural, Breaking Bad. Toi Breaking Bad on hyvä. Se löytyykin. Sherlock, Rick ja Mount, La Crash and Puppers. No, kiitos kortista. Hyvä kortti. Kiitoksia. Siinä oli hyvänä. Siinä on niitä hyviä noita sarjoja. Voin niihin tutustua hyvin sarjoja. Sitten on vielä yksi, mikä tuli. Tämmönen vielä yksi. Tässä on vielä yksi sitten. Tutustutaan tähän sitten vielä. Eiksitään tuosta kohta suihkun puolelle. Ja
Joo, ottakaa hetki. Mitä mun pitää tehdä? Mun pitää ottaa kukkosoosi tähän messiin. Kukkosoosi messiin ja laittaa tuota pizzan päälle kukkosoosia ja sitten... Vetää ääntä kohtiin. Tossahan se onkin. Leikataan tosta toi saksella. Saksilla auki tästä, niin aukeista ei vielä auennu. Leikataan kunnolla, että tää aukee tää. Tämmönen aukeisi. Nyt se aukesi. Täältä joku lappu. Saa lukea videolla. Hei! Niilo 22, hyvä. Loppukesäisen lempäällä olen katsellut videoitasi vasta vuodesta 2015. Mutta olen tykännyt videoistasi. Voisi kai sanoa, että sinusta on tullut minulle eräänlainen kaveri, jonka kuulumisia käyn videollasi pari-kolme kertaa viikossa kuulostelemassa melkoista settiä teiltä sieltä Tampereen noiden kupeilta aina välissä lohessa sinulle leffoja. Toivottavasti tykkäät. Mukana myös pari toiminta polettia. Voit käyttää mihin haluat. Kiitoksia, kiitoksia. Mitäs toiminta polettia täällä on? Oi, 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 oi. Tässähän on jo euro 20. Tässähän on jo kolikkoina sitten jo euro 70. Euro 50. Ja euro 70. Onko tässä sitten euro 90 kolikoissa sitten? Joo, kyllä. Joo, euro 90. Euro 90 kolikoissa massia. Kiitos näistä euro 90 kolikosta. Kiitoksia siitä. Ja mitäs muuta täällä sitten oli? Tämmönen leffa. Hyökkäys poliisiasemalla 13. Joo. Jees. Ja jees. Ja kattoo sit jos Tampere pyöräilyreissun aikana tai sitten lauantaina viimeistään tulee hommattua tämä Hevireissu elokuva. Tulee varmaan silloin tämä hommattu, kun tän nyt saa DVD. Mä en oo tiennyt, että nyt saa DVD tai Blu-ray DVD. Kun ei tällaista katsella, ei Hevireissu elokuvaa tällä katsella. Aika surullista, mutta se on totta. Kiitos nyt kuitenkin. Hieno yritys se oli trollata meikäläistä, että menin ihan halpaan tuohon. Aluksi meinasin mennä, mutta sitten mä tulinkin toisiin loppuaatoksiin. Mä alussa olin innoissani, mutta sitten mä ajattelin, että ei tää voi olla todellista. Mä ensiksi olin innoissani, mutta sitten mä mietin, että onko tää todellista. Ja sitten mä mietin sitä. Ja sit mä katoin, niin mä arvasin aika, että ei tää voi olla todellista, että mulla tulisi yhtäkkiä Hevireissu elokuva. Ihan tosta loin vaan Blu-rayna vielä, niin sitten se ei ollutkaan todellista, vaan se oli Bengalin tiikeri. Se maailman paskin elokuva ikinä. Sitten tässä olisi vielä äkkiä, ennen kuin mulla loppuu akku tästä kamerasta, niin tämmönen yksi kirjekuori vielä nopeasti, niin sitten mä laitan tän pillit pussiin ja lähden suihkuun ja rauhoittuun. Ja tällaista, niin onnea! Tää on pitkä kirje, mutta täytyy kai viedä tää kännykkä sitten tonne. Mä katon, kun mulla loppuu kohta akku tästä kamerasta. Mä en tätä kaikkia nyt. Tää on tosi pitkä.
tässä voi sanoa, että moikka Nilo22, mites kesä on mennyt? Ala taas kysyä, voitko lukea videolla, kiitos. Olen lahjoittanut sinulle varmaan 50 euroa, koska lupasit mennä laivalle, etkä kuitenkaan mennyt. Miksi? Olisit laittanut nämä lahjoitusrahat sitten säästöön. Aha. Joo, no en vaan nyt mennyt, kun se on, tulee maksaa enemmän kuin 50. No. Miten voi olla mahdollista, että sinulla aivan 10-5 euroa tilillä rahaa, etkö saa osaa säästää? Onneksi äiti ei kolme autta aina. Se ei auta ollenkaan, vaan on sovittu, että se ei auta. Ja meikäläinen ei ole säästäjä. Minkä takia olet videolla ilman paitaa? Yhdellä videolla olit jopa ilman housuja, kun kävit kyykyssä, jos kameran edessä etteiseen oli sentään No en mä oon ilman housuja. Nytkin mulla on vaan T-paita päällä ja bokserit. Näin. Minkä ikäisenä ajattelit mennä töihin vai ajattelitko tehdä YouTubeita koko elämä? En tiedä yhtään. Kyllä tässä töihin yritetään mennä, jos niitä töitä on, kun Suomi ei tarjoa. Suomi ei kaikille tarjoa töitä. Ei sitä sen enempää. Miten ajattelet hylmätä naisen, jos sinulla on 5 euroa, mihin menet treffeille ja Hesburgeriin? Onko naisen tarkoitus tarjota sinulle ruuat, ylläpito? Onko naisen aina tarkoitus olla töissä ja miehen lorvia kotona ja tehdä YouTube-videoita? No, tohon mulla ei ole mitään sanomista. Se on se periaate, että meikäläinen tarjoaa kaiken. Yleensä meikäläinen on silloin rahaa, kun tarvitaan. Ja onko VT:llä nainen, onko VT kehitysvoiminen, entäs on? Tohon mulla ei sanomista mitään. Tohon ei ole sanomista yhtään mitään, loppuu kakku ihan just. Onneksi ajoit parran pois, se on ihan karmeen näköinen, kiitos. Minkä takia koskettelet tukkaasi kaiken aikaa videolla? Tuntuu siltä, että haluaisit olla cool tai jotain vastaavaa. Eihän mä nytkin oo tässä videolla mitään hiuksia räplännyt. Minkä takia sinulla on usein aurinkolasit päässä? Sisällössä se on huumoria. Laitoin mukaan myös työpaikkoja Lempäälästä, jotta kannattaa hakea kesäisin. Terveisin fani, ei työpaikkoja Lempäälässä. Ne ei koske meikäläistä varastomia. Ei ole, meikäläistä ei ole sellaiseen, ei ole koulutusta. Akku loppuu näihin kuvia tunneihin. Akku loppuu ihan just. Niin ei ole meikäläistä niihin hommiin. Että näihin kuvia tunneihin täältä tähän. Akku loppuu. Ilan dile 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 dile